Runeberg. Ei tämä Runeberg, vaan tämä. Runebergistä monelle varmaan tulevat mieleen Runeberg-tortut, jotka ovat saaneet nimensä juuri tältä herralta. Aloitetaan alusta. Runeberg oli toimittaja, opettaja, kirjailija ja ennen kaikkea runoilija. Hänen tunnettuja runokokoelmiaan olivat Hirven hittät ja vielä tunnetumpi Värkki-Stoolin tarinat, jonka luin itse. Samasta teoksesta on myös tullut maailmanlaulu runosta Wordland. Ilmeisesti siis aika tärkeä mies, mutta kuka hän oli, mitä hän teki ja miten hänestä tuli yksi tunnetuimpia Suomen kirjallisuuden ja ennen kaikkea runoillisuuden edustajia. Runeberg syntyi Pietarsaaressa vuonna 1804, helmikuun 5. tai 7. päivä. Syntymäpäivää ei tiedä tarkkaan, koska kastetodistukseen oli merkattu 7. päivä, vaikkakin Runeberg aina itse juhli sitä 5. päivä, ja tällöin hän on myös Runebergin päivä. Hänen isänsä näki Runebergin vasta tämän ollessa 3-vuotias. Hänen isänsä siis toimi merikapteenina ja oli merillä suuren osan Johanninin nuoruudesta. Jannella oli 5 sisarusta, 2 veljeä ja 3 sisarta. Hän sairasti risataudin, joka hidasti hänen fyysistä kehitystään ja hän oppi kävelemään vasta 4-vuotiaana. Runeberg aloitti yliopisto-opinnot syksyllä 1822 Turun yliopistossa. Hänen tämänhetkisen ystävänpiirinsä kuului esimerkiksi J.V. Snellman, joka tunnetaan yhtenä suurimpina suomalaisina kansallisina herättäjinä ja filosofeina, ja Elias Lönnrot, joka kokosi Suomen kansallisen epoksen, Kalevalan. Runebergin kandidaatiksi valmistumisen jälkeen hän toimi kotiopettajana Saarijärvellä ja Ruovedellä saadakseen rahaa opiskeluun. Saarijärveltä hän todennäköisesti myös sai inspiraation esikoiskokoelmaan runoon Saarijärven Paavo, jossa kertoo suomalaista viljelijästä. Turun palo. Runeberg siirtyi Turusta Helsinkiin yliopiston mukana ja valmistuu kaunopuheisuuden dosentiksi vuonna 1230. Tämän jälkeen kaikki on historiaa. Runeberg perustaa Helsingfors Lyseumin, julkaisee Hirven hiihtäjät, toimii toimittajana Helsingfors Morgonbladissa, muuttaa perheensä kanssa Porvooseen, kun saa sieltä viran, josta myös saa papin arvon, saa professorin arvon, julkaisee Värkki-Stoolin tarinoiden ensimmäisen ja toisen osan, loukkaantuu metsästapaturmassa ja saa aivoverenvuodon, jonka takia joutuu viettämään loppuelämän surmassa sängyssä, kunnes viimein vuonna 1877 toukokuun 6. päivä kuolee. Runeberg loukkaantuu metsästystapaturmassa ja saa aivoverenvuodon. Okei, joo! Turun palo. Runeberg siirtyy Turusta Helsinkiin yliopiston mukana ja valmistuu kaunopuheisuuden dosentiksi vuonna 1830. Fuck me. Fuck ja vittu, mä saan sen vitun linjan Runebergin kandidaatiksi valmistumisen jälkeen hän toimi kotiopettajana Saarijärvellä ja Ruovedellä saadakseen rahaa opiskeluun. Saarijärveltä hän todennäköisesti myös sai inspiraation esikoiskokoelmaansa, esikoiskokoelmaan runoon Saarijärven Paavo, joko oli vittumoinen paskapää saatana. Runebergin kandidaatiksi, vituttaa. Runebergin kandidaatiksi... saatan. Okei, joo. Fuck me. Runebergin kandidaatiksi valmistumisen jälkeen hän toimi kotiopettajana Saarijärvellä ja Ruovedellä saadakseen rahaa opiskeluun. Saarijärveltä hän todennäköisesti myös sai vittu saatanaan jumalauta. Runeberg aloitti yliopisto-opinnot... Vittu! Jannella oli 5 sisarusta, 2 veljeä. Vittu saatana. I'm gonna sleep.